No niin, asentaaksesi GNU Linux-käyttöjärjestelmän PopOS-nimisen distron, on sinun mentävä ensin nettisivulle pop.system76.com. Sille nettisivulle, kun meet, niin se näyttää tältä. Eli se lausutaan englanniksi sen nettisivun URL pop.system76.com. No niin, sitten kun ottaa nettisivulla, niin tuossa on semmoinen kuin download. Tähän aukeaa tämmöinen ikkuna. Ja tässä on kaksi vaihtoehtoa. Peruslataus, tämmöinen ihan peruslataus. Tässä on NVIDIA, eli tämä on niin kuin, jos sulla on NVIDIAn näytönohjain, niin tämä on niin kuin erityisesti niille tietokoneille. Eli jos sulla on NVIDIAn näytönohjain, niin valitse tämä. Jos sulla ei ole NVIDIAn näytönohjainta, niin valitse tämä. Minulla ei ole NVIDIAn näytönohjainta tässä, niin valitsen tämän. Sitten, ihan miten tahansa, niin sun pitää ladata tämä, niin mä valitsen sen. Eli jos sulla on joku savefile, niin ok. Hyväksyt vaan tästä kaikki, että joo, hyväksy. Ja save. Ja hyväksyt, kaikki nämä tällaiset. Kaikki mitä tähän ilmestyy alhaalle ja ylhäällä ja joka paikkaan, mitä se on ilmestyy, niin hyväksyt ne. Sitten lataus alkaa. Tarvitset USB-muistitikun, jolla ei ole tärkeitä tiedostoja. Sen täytyy myös olla vähintään 4-gigainen. Laita se kiinni koneeseen. Asentaaksesi PopOS GNU Linux distron USB-tikun kautta on sinun mentävä nettisivulle valena.io/etcher. Se näkyy ylhäällä. Tästä klikkaa Download for Windows. Paitsi jos on joku toinen käyttöjärjestelmä, niin tästä voi valita muita käyttöjärjestelmiä. Mulla nyt tässä käytössä Windowsi, niin tästä Windowsi. Sitten vaan tästä johonkin tähän ilmestyy kaikkia tällaisia, että hyväksy ja tallenna ja tälleen. Niin sabetat vaan ja save hyväksy, jees, hyväksy ja silleen. Sitten menet sinne latauksiin, niin se on. Sitten tosta tolleen. Klikkaat sitä, minkä sä just latasit, Valena Etseriä. Noniin. Tässä on tällainen lisenssi, minkä saa hyväksyä. Mä en oikein varmaan, että kuinka tuo näkyy tähän videolle, mitä te katsotte, mutta joo, tästä nyt hyväksytään vaan tuollaiset se asentaa. Sitten taas odotetaan. Sä klikata tosta, joo. No niin, sitten se aukeaa tähän. No niin, tässä on tämä. No niin, sitten. Tää on aika yksinkertaista, eli tästä näin. Flash from file, tai niin tästä, minkä sen hyppäs? Download seihin, eli tänne kun mä oon ladannut tämän PopOS:n. Tää on se iso, minkä säkin varmasti aikaisemmin latasit, jos sä oot seurannut tätä mun videota. Niin tässä on tää PopOS. Niin valitset sen. Näin, sitten. Corsair USB, tää on mun tämänhetkinen USB, mikä tässä on. Eli sulla on eri USB, mutta kuitenkin tässä on USB. Tästä voi hangettaa, eli vaihtaa eri USB:tä. Mulla on vain yksi USB tämä näin tässä käytössä, niin ei ole muita vaihtoehtoja. Mutta jos sulla on enemmän USB:tä samaan aikaan jostain syystä sun koneessa, niin tästä voi voit valita sen. Sitten tuosta Flash. Siitä klikkaat Flashia. Klikattuasi Flash aloittaa Valena Etcher käyttöjärjestelmän kopioimisen muistitikulle. Sitten kun Valena Etcher on valmis, niin voit sulkea sen ikkunan ja ottaa USB-tikun pois koneestasi. Sitten sammuta se kone, jolle haluat asentaa tämän käyttöjärjestelmän, ja laita USB-tikku kiinni siihen koneeseen. Käynnistä se tietokone, jolle haluat asentaa tämän käyttöjärjestelmän, ja avaa BIOS. BIOSin saa avattua usein F2-nappia painamalla,
Se nappi voi olla myös mikä tahansa muu F-nappi. Joskus myös voi olla Delete-nappi. Kun olet saanut BIOSin auki, on sinun etsittävä Secure Boot ja sammutettava se. Joissain BIOSeissa Secure Boot sammutetaan tyhjäämällä avaimet. Avaimet tyhjätään sellaisesta kohdasta, jossa sanotaan jotain seuraavanlaista. Clear Boot -keys. Videossa näkyy eräs Dell-kannettava tietokone, jossa BIOS näyttää tällaiselta, kuten videossa näette. Siinä Secure Boot sammutetaan yksinkertaisesti vaihtamalla sen pois päältä. Mutta BIOS näyttää erilaiselta eri tietokoneilla. Mutta se ei haittaa. Löydät sen varmasti, kun etsit. Seuraavaksi sinun täytyy muuttaa boot order siten, että muistitikkusi on ensimmäisenä listalla. Mutta älä muuten sekoita alkuperäistä järjestystä. Sitten save ja exit. Tai apply changes and exit. Jotain sellaista, riippuen siitä, mikä BIOSi sinulla on. No niin, nyt kun tämän käynnistää tälleen, niin tähän tuo tässä tekstejä. Tämä on ihan normaalia. Odotetaan hetken aikaa. Noniin. Tähän aukeaa tämmönen ikkuna, mihin näkyy eri kieliä. Jos sulla ei näy täällä oikealla alhaalla vihreää nappia, niin vie hiiri tänne ylös tälleen. Sitten kaksoisklikkaa ja pidä nappi pohjassa. Vasen nappi. Sitten vedä tälle alas ja päästä irti. Sitten täällä vie hiiri tänne, paina oikeaa nappia. Sitten vasemmalla napilla tästä, Display Settings. Ja tästä resoluution. Ja pistä tässä se resoluutio, mikä on sun näytön resoluutio. Elikkä ne numerot, mitkä sulla on näytössä, niin pistä täältä ne. Mä nyt pistän tästä nämä. Ne on ihan hyvät mulle tähän tilanteeseen. Sitten keep changes noin. Sitten tuolta oikealta ylhäältä vaan sulkia nuo. Se tässä taas samalla tuolla vetää tämä ikkuna nyt tuohon. Tässä saa valita kielen. Mä valitsen suomen, kun mä nyt tässä puhun suomea. Niin mä valitsen täällä suomen. Suomi on ihan täällä pohjalla listaa, niin se on aika täällä pohjassa. Niin saitti ja se on tuossa on suomi. Mä valitsen suomen. Siitä suomi valitte. Select. Sitten tästä. Tää on näppäimistö, eli jos sulla on suomalainen näppäimistö, sillä että siellä on niinku täällä oikealla Ö, Ä ja sitten ruotsalainen O siinä yläpuolella silleen, niin sitten valitset suomalaisen tästä, eli Finnish. Valitse. Sitten tässä on eri käyttöjärjestelmän näppäimistö, eli jos sulla on niinku vasemmalla alhaalla se Windowsin logo, se nappi, niin sitten tästä Winkeys. Jos sulla on joku muu, niin sitten valitset vaan nuosta sen oikeaan. No niin, sitten tästä ihan vaan Clone Install. Tää sanoo, että joo, tää vaan niin sanoo tälleen, kun mulla on läppäri käytössä. Joo, kannattaa noudattaa tuota. Tästä vaan ohito. Tai jos laitat johdon kiinni, latausjohdon kiinni, niin sitten vaan ohi tästä vaan niinku seuraavaa aina valitit. No niin, tässä on kiintolevyjä. Jos sulla on useampi kiintolevy tietokoneessa, niin sitten ne näkyy tässä. Mulla on vain yksi kiintolevy, niin se näkyy tässä näin. Eli valitset sen kiintolevyn, millä sä haluat asentaa tämän käyttöjärjestelmän. Tämä sanoo, että tyhjennä ja asenna. Eli se tarkoittaa sitä, että jos sulla on jotakin tärkeitä tiedostoja siellä sun kiintolevyllä, niin ne poistuu. Eli ei kannata asentaa tätä käyttöjärjestelmää, jos sulla on tärkeitä tiedostoja. Että kannattaa pistää ne tiedostoja jonnekin talteen, jollekin toiselle kiintolevylle, ennen kuin asentaa tätä. Koska se poistaa ne, tämä käyttöjärjestelmä poistaa ne vanhat tiedostot, mitä siellä on.
Mutta jos sulla on ihan uusi tietokone tai jotain tällaista, niin sitten ei ole mitään ongelmia. Kuitenkin, joo. Tyhjennä asena. Tästä. Tähän pistetään asennus. Tai, joo. Mä pistän tähän asennuksen. Se on niin vahva suositus, että teet tällä tavalla, niin kuin mä nyt teen. Että tähän vaan asenna. Aivan asennus. Tolle noin. Eli tää ei tule olemaan se käyttäjä, mitä käytetään, kun kirjoitetaan sisälle koneelle. Vaan tää on se käyttäjä, jolla asennetaan uusia ohjelmia. Eli jos haluaa asentaa jonkun uuden vaikka pelin, niin tästä pitää niinku... Tää on se käyttäjä, millä asennetaan ne. No niin, tää on sitten saman käyttäjän salasana. Eli se asennussalasana. Eli jos asennat jonkun uuden ohjelman, niin tää salasana pitää aina kirjoittaa. Joka kerta. Se on hyvä turvallisuudelle, että tekee tällä lailla. Mä pistän tähän nyt salasanan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Sitten pitää kirjoittaa uudestaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Tää sanoo, että mun salasana on huono. Elikkä jos tää sanoo sulle kans, että sun salasana on huono, elikkä tässä on tällainen varoitusmerkki, niin sitten kannattaa keksiä parempi salasana. Mutta mä nyt vaan näytän teille, kuinka tämä asennetaan, niin sillä ei ole paljon väliä mulle, minkä salasana on aikaan siihen. Niin sitten next. Tämä on niinku enkryptioni. Eli tämä tarkoittaa sitä, että se suojaa sun kiintolevyn niin, että kuka tahansa ei näe, mitä siellä kiintolevyllä on. Eli ainoastaan ne ihmiset, jotka tietää sen salasanan, niin näkee, mitä sun kiintolevyllä on. Tämä tekee sun tietokoneesta vähän hitaamman, mutta se lisää turvallisuutta. Jos haluat käyttää samaa salasanaa, minkä sä äsken kirjoitit, suojaamaan ne tiedostot, niin valitse tämä. Sitten valitse tuosta Encrypt. Jos haluat kirjoittaa uuden salasanan sille tiedostojen suojaamiselle, niin sitten tuosta Set Password. Jos sä et halua suojata sun kiintolevyä sillä lailla, niin sitten tuosta Don't Encrypt. Minä en aio suojata tätä kiintolevyä nyt, kun mä vaan näytän teille, kuinka asennetaan, niin mun ei tarvitse. Eli tuosta Don't Encrypt, mä vaan laitan tuosta tolleen. Sitten tää alkaa asentamaan. Siinä näette tämän sinisen viivan. Se tälle hitaasti liikkuu eteenpäin tuonne oikealle päin. Tässä saattaa kestää hetken aikaa. Eli sen kun vaan odotat, kunnes tämä on päässyt perille asti tänne oikealle. Sitten kun se on päässyt perille, irrota muistitikku koneesta. No niin, mulla on nyt latas tämä kokonaan tämä sininen viiva. Mä nyt leikkasin tämän videon niin, että siinä ei kestänyt yhtä kauaa. Että ei teidän tarvitse vaan katsoa, kun se tässä videolla menee silleen hitaasti. No niin, sen jälkeen kun se on mennyt se viiva aivan tänne oikealle asti, niin tähän tulee tämmöinen, että käynnistä laite uudelleen. Niin siitä vaan painat käynnistä laite uudelleen. Sitten se käynnistyy, ja sen jälkeen kun se on taas käynnistynyt, niin tähän tulee nyt tämä asennuskäyttäjä, minkä mä aikaisemmin tein, ja minkä säkin teit, jos oot seurannut tätä ohjetta, tätä videota. No niin, sitten siitä. Tähän kirjoitat sen sun salasanan. Mulla se sanasana oli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Toi on mun salasana. Sulla on sun oma. No niin. Näin se kirjoutui sisälle. Näyttää taas siltä, että mulla on taas tämä kuva tämmönen pieni, että mä taas vedän tästä alas tänne samalla tavalla kuin mä tein siinä videon alussa. Ja tällä kertaa lukee suomeksi tänne näytön asetukset. Mä pistän taas tämän resoluutionin isommalle. Sun tuskin tarvitsee tehdä tätä. Mutta mun pitää nyt tuolettaa tolla lailla. Noni, no niin, sitten sun pitää tästä laittaa niin, että seuraava. Joo, tuosta on seuraava. Tässä saa valita, mitä se käyttöjärjestelmä näyttää. Kun tässä on nämä alhaalla nämä jutut, nämä kuvakkeet, niin tässä saa laitettua sen näyttämään erilaiselta. Tämä ei ole mitenkään sitova, tätä voi muokata myöhemmin, eli tästä voi vaan painaa seuraavaa. No, seuraavaa. Joo, seuraavaa. Tässä. Tämä tarkoittaa sitä, että tämä sijaintipalvelu tarkoittaa sitä, että tämä laite tietää sun sijainnin. Eli, tai no sen laitteen sijainnin. Tämä laite tietää, mihin se laite on.
Mä en suosittele laittamalta päälle. Ainoastaan, jos sä jostain syystä tarvitte tätä sijaintia, niin ainoastaan sitten kannattaa ottaa tätä päälle, mutta mä en oikein suosittele käyttämään sitä. Täältä vaan seuraava. Aikavyöhyke. Tästä valitaan kellonaikaa, eli tiedät varmasti, että eri maissa on eri kellonaika, koska maapallo on pallo, pyöreä, niin se aiheuttaa sen, että on eri kellonajat eri paikoissa. Niin kuitenkin, niin tosta vaan Suomi. Tuossa on Suomi, jos et tiennyt, että Suomi on tuossa kohdassa, niin se on tuossa. Valitit sen siitä. Sitten seuraava. Älä yhdistä tilejä, älä tee niin. Ohita. Sitten kaikki valmista. Mutta kaikki ei ole vielä valmista, me tehdään vielä muutama juttu. Siitä vaan aloita käyttöjä. No niin, se on nämä asetukset tälleen. Täältä, vasemmalta. Niin ja jos näin ei näy nämä asetukset tästä näin, niin ne asetukset voi etsiä jostain täältä näin. Tuosta noin asetukset vaan. Tästä kun painaa tuolta ja tuolta, niin jos ei ne valmiiksi näyttäisi. Kuitenkin täältä asetuksista tänne vasemmalle meet, sitten rullaat alas. Tällä hiirellä täältä näin. Sitten täältä löytyy, mistä se löytyy, tuolla käyttäjät, valitet käyttäjät. Sitten täältä avaa lukitus, näin. Sitten tuosta, tähän kirjoitetaan sen salasanan. Tämä on se käyttäjän salasana, se asennuskäyttäjän salasana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Noin. Enter ja vaan. Ja sitten täällä ylhäällä on lisää käyttäjä. Eli tästä sä lisäät niinku sun oman henkilökohtaisen käyttäjän. Kuten mä oon nyt tässä monta kertaa sanonut, niin tätä käyttäjää käytetään vaan niin kuin sovellusten asentamiseen. Ja myös poistamiseen ja sellaiseen. Niin tästä niin kuin sun oma henkilökohtainen käyttäjä lisätään täällä ylhäältä. Voi myös lisätä muidenkin ihmisten käyttäjiä, jos muukin ihmistä käyttää tätä konetta. Kuitenkin, tästä, tämä on sun henkilökohtainen käyttäjä. Eli mä pistän tähän vaikka avuva, tolleen noin. Sitten. Aseta salasana nyt. Sitten siihen salasanaan pistän tuohon vaikka kirjaimen A. Siinä on pelkkä kirjain A. Tää sanoo, että mun salasana on huono. Kaikella se tässä sanoo siinä. Jos mun salasana on huono, niin kannattaa keksiä parempi. Mä nyt vaan otan siihen A-kirjaimen, koska mä vaan näytän, kuinka se tehdään. Tästä valitset normaali. Se oli mulla valittuna tässä valmiiksi. Niin älä laita tätä. Älä laita, pistä tuossa normaali tälleen näin. Tää on normaali. Sitten tuosta lisää. Ja nyt se lisäisi tänne mun käyttäjän. Jos sä haluat lisätä joku toisinkin käyttäjä, niin tuosta vaan lisää käyttäjä. Niitä voi lisätä monta. Jos joku muukin käyttää, kuten sanoin. No niin, sitten. Nyt tässä oli aika lailla kaikki, mitä pitää tehdä. Tää on se käyttäjä, millä kirjaudutaan sisälle, kun sä käynnistät sun koneen. Ja sitten, että niin sun pitää valita, mikä käyttäjä sä valitit, niin valitit aina tän sun oman käyttäjän. No niin, sitten. Tuo voi sulkia. Nyt mä näytän vielä muutaman jutun tästä, että täällä alhaalla on tämmönen kuin PopShop. Siitä valitaan tämä. No niin, sitten täällä ylhäällä on semmoinen kuin asennettu. Niin tänne on aina hyvä välillä tulla katsomaan ja klikata tästä käyttöjärjestelmästä. Jos tää sanoo, että on uusia päivityksiä saatavilla, niin hyväksyt vaan siitä ne kaikki päivitykset. Ne pitää aina hyväksyä. Se on hyvä juttu hyväksyä ne. Kaikki vaan tästä hyväksyt. Mulla ei ole uusia päivityksiä saatavilla. Mutta sitten jos sulla on uusia päivityksiä saatavilla, niin siitä vaan asentelet. Siitä kaikki nämä mukkisovellukset ihan sama juttu, että jos täällä on uusia päivityksiä saatavilla, niin asennat vaan ne uudet päivitykset. Täältä voi myös poistaa ohjelmia. Vaikka tämä Firefoxin, niin poistaa nyt vaikka tämä poista-asennus. Siitä vaan klikataan. Sitten nyt se kysyy sitä asennus. Salasanaa, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Se on mun asennussalasana. Ja nyt se poistaa tuon ohjelman. Noin vaan, helppoa. Nyt se poisti Firefoxin. Tässä vaiheessa voit mennä tänne ylös ja klikata sammuta kautta kirjaudu ulos. Paina käynnistä uudelleen nappia tuosta. Ja käynnistä uudelleen.
Tietokoneen käynnistyttyä uudelleen, tällä kertaa valitse se oma henkilökohtainen käyttäjäsi, jonka aikaisemmin loit, ja kirjoita sinne salasanasi. Niin. Tämä on se käyttäjä, jolla kirjaudut aina koneellesi. Älä kirjaudu asennuskäyttäjälle. No niin, nyt tässä on taas tämä uudestaan, tämä, että pitää laittaa nämä. Joo, tässä sai vaan hyväksyä ja hyväksyä seuraavaa. Sitten tästä sai vaan klikata seuraavaa. Kuten aikaisemmin sanoin, niin tätä ei... Tai no, päätä itse niin kuin aikaisemmin sanottiin. Tämä on sama juttu kuin aikaisemmin. Tämä pitää tehdä joka käyttäjällä. Aina kun luo uuden käyttäjän, niin jokaisen käyttäjän pitää käydä läpi nämä samat sivut, mitä tässä on. Ne pitää käydä läpi joka käyttäjän. Näin. Minä joudun taas jälleen kerran vaihtamaan resoluution isommaksi. Tuosta. Toteuta. Säilytä muutokset. Kun olet kirjautunut käyttäjällesi, on nyt aika tehdä mitä haluat tietokoneellasi. Ei tarvitse tehdä enää mitään muuta. Voit vapaasti asentaa ohjelmia, pelata videopelejä, käyttää ohjelmia, ihan mitä vaan tietokoneella tehdään. Kaikki on valmista. Näytän nyt, kuinka vaihdetaan taustakuva. Asetukset. Taustakuva. Ja valitaan täältä vaikka tuollainen. Noin. Nyt meillä on toinen taustakuva. Voit tietenkin ladata netistä esimerkiksi omia kuvia ja laittaa ne taustakuvaksi. Näytän teille vielä, kuinka asentaa sovelluksia PopShopin kautta. Avaa PopShop. Hakuun voi kirjoittaa sovellusten nimiä, joita haluat hakea. Tai voit etsiä täältä vaihtoehdoista. Asennetaan vaikka Steam. Tästä. Kun olet löytänyt ohjelman, jonka haluat asentaa, valitse se ohjelma, kuten äsken valitsin, Steamin, ja klikkaa Asenna. Kirjoita asennus salasana 12345678910. Toi on minun salasanani, sinulla on omasi. Ja tunnistaudu. Nyt tämä asentaa Steamin. Sinun ei ole pakko asentaa Steamia. Näytin vain teille, kuinka asennetaan ohjelmia. Ja nyt Steam on asennettu.